Hei mies, näillä vinkkeillä sä vet itses uudelle tasolle. Tyyli ja pukeutuminen. Siisteillä vaatteilla saat itsestäsi hyvän vaikutuksen. Jokaisella meillä on totta kai oma tyyli, rokkaa sitä siis täysillä. Ihonhoito. Muistathan, että ihonhoito kuuluu myös miehille. Tuotteet ei tarvitse olla 100 eri putelia, vaan muutama hyvä tuote riittää. Erinomaiset tuotteet ihonhoitoon sä löydät Rajulta, joka on suomalainen yritys. Mulla itselläni ihonhoito on jäänyt jo rutiiniksi arkeen, enkä mä sit enää luopuisi. Rajun tuotevalikoimasta sä löydät pesuaineen kasvoille, kosteusvoiteen, kuorinnan, seerumin, partaöljyn sekä kroppaöljyn. Mun suosikkeja näistä on toi partaöljy, joka tuo semmoista pehmeyttä ja kiiltoa siihen partaan, sekä sitten tää kroppaöljy, joka on varsinkin nyt talvella ihan törkeä hyvä. Toi kroppaöljy jättää iholle myös kivan tuoksun. Muista siis pitää sun huolta ihosta Rajun tuotteilla. Kodin siisteys. Kodin siisteys vaikuttaa mulla ainakin omaa mielitilaan. Aina kun koti on siisti, on myös mulla itellä hyvä fiilis startata se päivä ja työt. Liikunta on varmasti monelle meistä tärkeä asia. On se sitten kuntosalilla käymistä, jääkiekon pelaamista tai vaikka kävelyä ulkona. Se kuitenkin virkistää mieltä sekä tuo hyvää fiilistä. Pidä positiivisuus päällä myös arjen kiireissä. Ei se elämä kuitenkaan niin vakavaa oo.